Mitä? Etikon oli 7-vuotiaiden potilaiden Hyvä 7-vuotiaan pojat olette jo paikalla. Mä olen vähän myöhässä, niin on mulla palkinnot teille. On mulla palkinnot teille, Martta. Pieni hetki vielä. Mama, hold this. Don't twist it. Certificate. Mama, clap for your brother. Clap for Deacon. You clap for Deacon. So they start with third position. Mäkin olen liian vanha kohta ne pistää minun. No niin. Ja tässä on vaaran momentit menee. Sinne on Milo. Olkaa hyvä. Kuvaukset vaan No, clap for them. Clap for them. Hymyilkää! Aloitetaan tänä päivänä, kun on hymyillä. Tulkaa ensi vuonna uudestaan. Säätään takaa, mutta juomuutuvat pitää. He can smile now. Ja 3 kertaa hei hei. Yksi, 2, 3. Hei! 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 On ne sen verran väärin, että ne urheilee. Eli nyt on vuorossa 9-vuotiaiden Nyt käydään hakemaan ne kunniaksi. se onkin pitkä juoksu, siinä juostaan koko tämä ympäri. Ja sitten jos se on tosi nopea, niin voi käydä kotona kansalla välillä ja jatkamaan. Polkupyöräilijän välillä saa vaihtaa, ne ovat tuolla hiukkoja tarkistajia tuolla matkalla, että kuka hyppää fillareita tai saa äidiltä mopokyytiä. Tämä on nyt lähtee siis 9-vuotiaiden tyttöjen sarja, ja jos tämä oikein, on 3 juokkoa. Me mennään hakemaan sen Justiisen. Tomi Lääkkeenä on kapteeni ja